Tervetuloa Quinixin maailmaan. Quinix on tehokas työvoimanhallintajärjestelmä, jolla voidaan samalla parantaa sekä yrityksen kannattavuutta että henkilöstötyytyväisyyttä. Quinixin ytimessä ovat aina ihmiset. Kun työntekijät voivat hyvin, myös liiketoiminta voi hyvin. Quinixin pilvipohjainen ja saumattomasti muihin järjestelmiin integroitava ratkaisu auttaa yrityksiä säästämään aikaa, vähentämään kustannuksia ja parantamaan työntekijäkokemusta. Työvuorosuunnittelu ja työajan seurantamoduulien avulla työntekijöiden tunnit on helppo hallinnoida ja optimoida yrityksen tarpeiden mukaisesti. Ja samalla varmistaa lakien ja asetusten noudattaminen. Mobiilisovelluksella työntekijät voivat seurata omia työvuorojaan ja leimata itsensä helposti sisään ja ulos. Viestintä esimiesten ja työntekijöiden välillä on reaaliaikaista ja siten myös työtehtävät hoituvat vaivattomasti. Jokaisen suunnitelman, leimauksen ja vuoronvaihdon myötä Quinixin alusta oppii ja kehittyy älykkäämmäksi. Tekoälyn avulla voidaan ennustaa liiketoiminnan muutosta ja sovittaa työvuorosuunnittelu sen mukaisesti. Näin säästetään rahaa ja saadaan tuottavuus nousemaan. Tulokset on helppo nähdä. Tavoitteita ja työvoimakustannuksia voidaan seurata reaaliaikaisesti. Lukujen lisäksi järjestelmä tarjoaa mahdollisuuden saada suoraa palautetta työntekijöiltä ja työilmapiiristä. Lyhyillä kyselyillä voidaan helposti mitata työvoiman pulssi ja työntekijöiden hyvinvointi. Työntekijäkokemusta saadaan kohennettua monella tapaa. Voidaan antaa palautetta, jakaa tunnustuksia, suorittaa tehtäviä ja paljon muuta. Quinix kasvaa liiketoimintasi kanssa. Työvoiman hallintajärjestelmä tukee niin päivittäisiä toimintoja kuin pitkän tähtäimen kasvusuunnitelmia. Keskiössä aina työntekijäkokemus. Kun työntekijät voivat hyvin, myös yritys voi hyvin.